Tossa ajelä ARN kuteen ja mitä raksaa, tossa on rautaa ainakin. Ah, joo, en mä tarvi enempää. Mulla on pietää kala. Mulla on 1800 raksaa, se ei tarvi. Mulla on 1600, en tarvi. Kyllä. Mitenköhän tästä kannattaisi rotaa alueelle? Teekö mä meille vaan boksia? Mä teen tähän meidän tunnelia. Ja. Juu. Hyvä. Aha, sieltä varo... Haluatko sä raksaa? Ehkä alueella. Mitä fokussata? Mulla on nyt 1500, 1400 euroa. Joo, mulla on nyt 1500. Joo. Jaha, joku apina yrittää. Mä haluaisin tietää, miten paljon helpompaa tää oli, jos striimi olisi pois päällä. Ihan vaan mielenkiintoista. Niin. Pitäis saada noin kaikki äijät, jotka fokussaa meihin tapettua vaan tosi aikaisin tätä. Niin. Jep, kyllä itselläkin meni sermoissa, jos on koko ajan tämmöstä. Joo, mutta se on oikeesti soolossa vielä paljon pahempi. Sen takia se meneekin mulla tunteisiin. Joo, mä jaksaisin yhtään, mä vaan... Mä en tiedä, mikä siinä jengiä niin paljon houkututtaa. Mietin mun OK kanssa, että katsoin mua 2 vuotta. Nekin saakeli tulee streamsnappaa, tai ne yksi tuli. Mä en tajua, pentele. Siis... Haluatko sä ARN kutemasta 50? Moro Vaktori, mukava nähdä. Mulla on 70, en tarvi. Keijo, puhuiko sä mulle? Sori Keijo, jos sä laitat, jos sä laittaa mulle chattiin viestejä, niin mulla menee kaikki ohi. Pahoittelut. Eikä sä puhuit noitte, joo, nyt mä ymmärsinkin. Armorit! Jaha, tohon jäi jäijä. Nice. Pitäskö mennä? Joo. Tässä on 2 kalaa. 2 kalaa äijällä. Saaks sä? Joo, saan. Haluuks sä raksaa? Eikö ei sillä ollu ois raksaa? Nevermind. En mä tarvi. Mä saan sitä mitään raksaa. Tai jos sain niillekin jotain ihan parikymmentä. Mä oon 18 CLD, 3 fissua. Mulla on minejä. Mulla on vielä 1 mini, jos tarvii. Joo, älä heitä. Ei näitä uskalla näitä metallijuttuja aukasta edes, kun tulee heti porausta. Joo. Meidän päällä ei jäästä. Joo. Meidän alapuolella kuoli äijä. Joo, mä fokussaan tonne yhtä ei. Mä sain meille mineä, mulla on 4 miniä. Nice. Mahtuu, kun haluatte. Yks on 60 valkoista tohon. Sitten siinä on puu edessä suoraan. Niin on. Vihreä taku, jos sä haluat. Eikö sulla oli jo? 35 valkoista. Joo, se ihan. Jäi. Nois. Ihan finisattu. Tossa on sen kaveri. 35 valkoista sen poikaystävä. 70. Jaha. Ylimääräisiä minejä. Joo, mä tuun. 2. Saan. Me alapuolaista kun hemmetin dynamo. Joku akku. Haluatko sä vetää hiiloffiin kun sulla on pandaketykki? Vois. Tossa. 6 miniä. Onks sulla rautaa? Ei, joo. Mä voittaa sulle puuta, jos sä tarvii. En tarvi. 9, mulla on 9. Ihanasti poraa tuolta. Mä teen tälläin näin. Aha! Mulla on pelkkää puuta. Noin. Haluuks sä jotain? Noin, mä pärjään näillä. Mä voisin tota... Varo meidän alapuolella, otti tosta. Niillä on... Mulla ei mitään hiiliä, niin mä voisin kohta lähteä puskeen noita kello hiiliä, tai jos niillä on hiiliä, niin... Joo. Koska musta ei mitään hyötyä tässä. Entele. Mäpäs katteen täällä.
Yksi ajan lovi täällä. Yksi ajan yksi OP. Ei, mut tiputettiin. Hei, selkä, selkä. Jäi. Nice. Vittu mitä apinoita. Yksi jäi, yksi jäi. Täällä on joo, täällä oli kaloja. Mä en tiedä miten mä vedän tää hiiloppi, tuolla kaverit kokustaa mua singua. Joo, mun mä oon täällä alhaalla. No tää repee sitä damagea siemen. Paljonkohan niillä on tota... Ei vitsi mä kusin ton medarin kanssa. Siinä ja siinä. En ota sitä riskiä. Hitto mä kusin medarin kanssa, nyt ärsyttää. Pusken on mun yläpuolella. Joo, mä vedän täällä. Mutta jos sä haluut puskeenne, niin... Ne on meidän yläpuolella. Mä tyyli voitan tänne. Ai, mulla on vielä kaloja täällä kuin paljon. Ai vedikö se hiiloffia? Joo. Mulla on täällä kaloja kuin paljon. Mä chillaan. Niille ei voi... Yes! Joo. Let's go! Sorry, joo, mulla oli työtyyli vielä 10 kalaa. Ja 2 pandakepasukaa tossa mahas. Pentele! Ensimmäinen duo, kun me tänään voitti. Let's go! Monta tappoa äijää otti? En mä tiedä varmaan kuin 8 tai 9. Hei, viittikö sä porata tätä? Tai no verran. Armorit. 3-3. Joo, 30. Vitsi kun noita sai saaren kudit. Heitä tohon puuseinä, mikä tuohon. Joo, mä heitä. Hei, pentele. Tossa on RPG kuten. Saisko tohon? Joo, no niin. Ei vitsi, veti just. Vitsi, kun ARn kuten, niin kun legit oikeesti tarvitsee. Paljon sulla? Mulla on 64. 69. Joo. Armorit. Nice. Evenas. Siin se on vaitti. Mä selän. Ai se on vielä elossa. Oi saakeli. Backuppaa. Miten mä oon tappanut sitä? Mä muistan jotain nolla. Juu, mäkin ammuista joku nolla kans. Mä vedän medari. Joo. On 3. Ei sulla enää minä, ei. Oh. Mä oon vaan nolla IQ. Joo, mitä? Varo. Heitä sun äijä! Vai 60 valkosta! Ja joku sai se. No. Saada... Varo! Mä sain seinä. Siinä on loottia vielä. Mulla on sinko, saadaan seinä. Mä en saanut aaran kuten. Mä sain seinä. Vitsi, onks siinä aaran kuteja, pentele? Mulla on 70. Täällä oli 10. Mitä? Täällä on äijä meidän alapuolella. Joo. Mä sain kalat, mulla on 8 kalaa. Ei varo, älä tuu päälle.
älä joo. Pentele. Tuu. Mees nyt pois. Se on 94. Pentele. Sori. Se on oikein. Nyt oli lähellä. Jäi. Nois. Tärkeä. Siitä aarankulit. Aarankulit tarvitaan. Joo. Hei tää on. Mä otan tän seinän vielä tästä. Joo, mä tarvitaan ne aarankulit. Mä tarvitaan ne aarankulit. Joo, täällä on sun urpvisejä ja kaikkia. Täällä ei ollu aarankuteja. Ei ollu aarankuteja, no voi hitto. Mulla on 70. Mulla on 7 kalaa hiilotti. Ja mulla on 8. Mennään siitä. Maan alueella mä teen yhden ylemmäks vielä. Mulla on nyt hyvä paikka. Pääseks tänne, kuuleks sä? Joo, mä yritän ottaa aarankuteja täältä. Joo, mulla on täällä tunneli. Mulla on tunneli. Tuu sit tänne, jos tulee aarankuteja, mulla on 20. Joo, mä splittan. Mä voin ottaa hiiloffi, jos tarvitaan 7 kalaa. Singon kuteja onko? Ei oo. Haluatko sä SMG kuteja? Mulla on vielä täällä. Mulla ei oo SMGtä. Onks sä trappeja? Yks. Ota okay. Sä, kun sä sait tälle hyvät. Tän. Taso! Jäi. Haluatko sä mennä tonne? Mä en tiedä, mä voin silläkin ottaa vaan hiiloffi. Tuossa on kalat. Aina ne tarvitaan. Joo, ne kalit. Kalat sitten jos sais, mä vois ottaa hiiloffi. Tossa. Ja tossa. Onks sä... Ota sä sinko, mä otan kalat. Mä otan hiiloffi. Joo. Ota sä sinko. Joo. Heitä kalat. No, pentele. 12 kalaa. Tossa on vielä lisää, jos sä haluat. Onks... No hitto, en mä tiedä. No joo. Ota vaan. Mut mä tarvin sitten rautaa hiiloffi. Voin tehdä jonkun... Mitä tän tähän saa? Mitä kun näistä peliäänistä on erkkekään selvä? Tässä on joku äijä. 50. Joo. Vitsi kun tähän boksiin vois jättää jäädä hiilosti. Älä sit ota turhia riskejä pentele, mennä ainakin tuotan ton hiilosti. 20, joo. Mut siis kato, mulla ei mitään hiiliä, niin mä voin mennä tuonne alas ja ottaa noihin damagee, kella on tota, voi voittaa hiiloffi. Kyllä. Tää, onks nääkin ei. Kaikki mun edittää? Ei sentään. Melkein. Joo, mä menen kohta tonne alas. Mä sitä erittäisin sen kiinni sun päältä, että jos sä tuot takaa. Joo. Nyt tulee naattia. Joo, täällä on 2 äijää. Tää yks kuolee stormiin. Jäi. Täällä on alhaalun kaloja sulle, jos sä haluut. No mä en tiedä, mulla mä en tiedä, onko se liian riski. Mulla on 12 kalaa. Joo, ei mitään. Mullakin on täällä vielä. Jos sä pystyt tuhamaan, niin sitten, mutta... En mä tiedä. Ei, joku yritä ottaa mun seinää. Mä en tiedä, missä täällä on. Tää kuoli, joka yritti puskee mua. Joku sai, mut tää on ihan loppu. Paljon sai sulta kaloja? Ei yhtään, se kuoli. Ei ole kyllä kaloja ihan miljoona. 17. Let's go! Toinen kustami voitto putkeen. Let's go! Mulla oli vielä 9 kalaa tai jotain. Joo. No niin, 2 voittoa putkeen. Let's go! Let's go. Mulla on täällä pötikät pystyssä. Pötikkä sulla on kyllä pystyssä. No niin, tuota tulee. Southeastista jengiä.
Armorit. Armorit toiselta. Valkoista 25. Valkoista 25. Varon snipua. Anna sinne sinkoon. Se kampeella on legit ihan lopu. Kaks baittii. Se on knockissa se yksi. Tässä on saiko se sinko kuten? Joo, mä otan kohta vielä lisää. Naatteja, naatteja. Varo selkä. Varo. Varo nyt tulee. Johonkin jäi vielä singon kuten, saiko se ne ylös? Joo, tos yksi. Joo, thanks. Mä en tiedä kuoliks se ei, mulla meni ohi. Ei, tuo se on. Tarvitsä raksaa? En todellakaan. Mä annan sen singon. Arku teikö 800? 800 joo, mä voisin niitäkin ottaa. Tossa. Tapetaan tää äijä ja... Nice. Nice. Thanks. Eikö et sä saa sitä? Nyt on ihan jäätävät lootit. Herranjumala, paljon sulla on hiiliä? 8 kalaa. Nää nice. Kyllä riitä. Mulla on 4, mulla on 4 sulle. Mulla on 4 sulle vielä hiiloppia. Sä ei halua ottaa hiiloppia tällä kertaa tai ihan miten vaan. Mulla mennään toi sinkoni. Joo. Aluks sä sitten traden nää minit siihen? Joo. Pitäisikö mennä vähän korkeammalle vai onks tehän alkuutsi? Joo, pitäis. Nasa pelaa tässä me edes. 6-4 vaihtii toho! Joo, mä yritän ottaa meille haittia kohta venas. Mulla toi sinko. Mä oon vetä metalueelle. Joo. Täällä. Joo, mä yritän kattoo tota haittia vaan meille. Joo. Jaa, no pitäis seinä jotkut. Pitäisikö mennä korkeammalle? Tässä leirissä on aika paljon jengiä. Onkohan ylemmässä leirissä näin paljon? Mistä en tiiä. En tiiä, tossa onko muun seiniä. Tää on meidän oikeesti huono leijeri. Tässä on legit jokaisella puolella äijä. Pitäisikö vetää tonne... Northwestiin päin, niinku kalpu. Mennä. Oisko tässä? Kato. Varo sinkoa ylhäältä. Mä en tykkää tästä leijeristä nyt yhtään. Siis, kyllä tää on aika ihan hyvä. En tiedä. Nää mä konne. Chillaa. Älä eritä mua alas vaan. Joo, sori. No onks sulla niitä kaloja? Jos mä vedän tän hiilon. Joo. Noin tässä hyvin. Tää on yksi OP, se on yksi OP, jep. Oi saakeli, kun kaveri ampuu kovaa. Mun ei kyllä kannata vetää sitä kalaa, ajan kannattaa saa tänne kaikki. Haluuks sä? Itse kun tekis mieleen vetää yksi kalaa, mut ei. Pitäisikö mun vetää yksi, miten kun vörtti? Joo, vedä. Venä, mä katson tästä, jos... Joo, mä sain sen finissin, mutta... Mä en tiedä, onks kaloi. Nyt lähtee 300 iku pinko. Tai sitten ei. Pentelä ei siinä ollut ketään. Pelaa varovasti pentelä, ei tarvi haastaa ketään, kun se on niin paljon hiiliä. Tuolla alhaallakin on semmoset tiilikeisarit. Yritä sitten, kun meinaat kuolla, niin puskee vaan joku tiimi. Joo. Tässä on. Vitsi, kun ei tiedä kenellä
ei tarvi haastaa. Ei meidän tarvi haastaa. Tuu pois, älä haastaa, älä haastaa. Joo. Se on mun trappi, mun trappi. Me vaan... Mä peruutan. Onks sulla tiitä tai rautaa itelle siiloppiin? On. Mä menen tänne päin, kun oli tuo. Joo. Nyt pentele. Nyt vaan chillaile. Nyt ei tarvi mä en tiedä, että on niin huono leijeri tässä. Jäi yks. Ai mä mun tostakin ohi singolla. Älä puske, älä puske. En, mä saan pointoon yhden. Täällä on vaan 100 ihmistä joka leijerillä. Mun täytyy jotenkin tipahtaa johonkin. Varo. Siellä alhaalla äijä, alhaalla äijä. Tää ihan jees leijeri, tää ihan jees leijeri. Siinä on se yksi tiimi vaan jossain. Mä otan katto tästä äijällä. Mä holdan. Mä laitan kouni tähän. Mä laitan sulle trappeja, sit sulle tää hiilo. No, mun täytyy lähteä jaus puskeen. Riittääköhän nää pitskelle? Mulla on varmaan aika paljon. Ei vois lähteä kohta. Joo. Tai jotain. Yksi jäi tänne, mutta sun alapuolella on vikat. Juu. Tänne jäi tää yksinäinen kaveri, tällä ei ilmeisesti edes ollu hiiliä. Pentele. Tuleeko kolmas... Kolmas tota... Kustomivoitto putke. Paljonkohan jengillä on kaloi? Sun lisäksi on enää yksi. Tai juu. Mä veikkaan, että se rupee liikkumaan, jos siellä loppuu hiilit ennen sua, niin se rupee liikkumaan tätä. Sä voit venata, että se kaveri lähtee liikkeelle. Joo, täällä on tuo miljoona. Vedä vika. Nahais! Ja kolmas voitto putkee, äijä ounaa. Olen kiitos, tuolla oli vielä kaloja tossa vaikka kuin paljon. Näet sä? Jep, onneksi äijä kyllä pelastan 300 IQ. Kolmas voitto putkee. Kolme duokusta me ollaan voittu kaikki. Äijä kyllä vetää seteillä. Sä kulutsait sen ekaan, mä vedin tokaa ja sit sä vedit tän kolmannen. Pentele. Joo. Ties, et tuolla on tuo paljon hiileä. Jees, tervehdys vaan arvoisat rouvat ja herrat ja kaikki siltä väliltä. Kiitos vielä kerran, että katsoit videon. Muista ensinnä tykkäys videolla, jos saadaan 700 tykkäystä täyteen, niin mä teen teille vielä lisää näitä custom-videoita. Tosiaan nämä customit on avoinna kaikille, solo duo customeita, mä ostan näitä noin joka striimi. Ei tarvitse supi tai modet pääsee mukaan. Kaikki on tervetulleita. Mä haluan vielä sen verran paljastaa tulevista videoista, että mä oon tehnyt teille uutta setup-videoa tässä lähiaikoina, koska mulla on uusi näppäimistö, mulla on uutta näyttöä. Mulla on uusi kakkoshiiri ja näin poispäin. Mä haluan tehdä teille setup-video tässä lähiaikoina, mutta en osaa sanoa vielä sen tarkempaa tuota ajankohtaa sille. Muistakaa ensin, että vielä itemshoppiin ainoa oikea koodi. Ei vaan. No, muistakaa, että se itemshoppiin saattaisi kovasti meikäläistä ja ensi videoon, ensi striimiin. Heipä hei.